Oh no! Arvaa mitä. No mitä? Ja näin me aloitamme. Ei vitun nallekarhu, tappaaks tää heti? Vittu, älä päin. Okei. Kuolin. Peliä vittu meni alle 2 minuuttia ja me kuoltiin. Kato statua perkele. Mites tää statue? Pääseekö sä läpi sieltä jotenkin? Tää... Pääse! Ovi auki! Jones! Menikö ikkunasta läpi? Se vaan vittu teleporttas siitä. Mä muistan, sä oot kuollut tohon huoneeseen. Silloin Joo, viime mäkin kerralla. muistan. Mäkin muistan sen. Ovikin. Patsas on siinä sun vieressä. Okei. Onks se myös jo? Mä blinkkaan. Okei. Vittuun puuhapete. Ei siis, mikä se on? Mikä vitun puuhapete? Ei puuhapete, vaan kuka se vittu on se? Postin pate tuo. No jokaiselle. postipate. Postimiespate. Ei vittu muuta, Hyvä puuhapate. Puuhapate ja postimies pate. No niin, jatketaan nyt eteenpäin. Lopeta. Älä naura mulle. Oliko täällä nyt se... Siellä on statuja ainakin. Jep. Meidän on pakko mennä tuolta, että me päästään eteenpäin. Se on just tossa Se vittu on oven vittu edessä. just oven eessä, emme päästä. Ei vittu, me ollaan jumissa. Ja kuolin. Kuolit. Joo. Voi vittu! Ovi on auki koko ajan. Joo, älä nyt vittu availe sitä ovea, kun sä ois iso tossa vitun oven edessä! Pidäpä se kiinni nyt hetki. Mitä sä näet siellä, kun sä lähdet eteenpäin? Ei voi olla totta. Tuletko? Tulee. Voi vittu, koitas saada se... Okei, nyt se tuli läpi sit ovesta. About. Tule nyt tänne. Oi saat! Tää tapahtuu sun ääniässäkin lekkosta tosi pahasti. Kuolit siihen. Haloo? Kuolit siihen. Hyi vittu! Oi saatana, mä pelästyin. Hyi helvetti. Tänne on kuollut joku ja sillä oli käsi. Käsi! Just kun asiat rupes olemaan mielenkiintoista, niin... Mä saadaan asetukseni nyt tuohon. No kyllä se on, poika tuli. Se olisi okei. Missä me Vittu, pakita! Hitaasti karkuun! Älä vittu juokse pysymään vittu paikallaan, mikä helvetti tossa on, siinä on Night Compressit, minä otan ne mukaan. If you continue pressing this button, I will generate a memory access violation. Ai niin, se muuten osaa sit tulla hissiin, tajusin tossa. Ei osaa. No sieltä se tulee! Missä se menee? Siellä se menee. No siihen se vittu lentää ilmassa, hei. Jep. Minä olen kauhu, joka liitää. Kai täällä nyt joku ovi on. Tonne. Tuonne. Totta kai se on siellä, minne meidän pitää mennä. Lähtisikö se... Mäpä tsekkaa, mihin suuntaan se tosta lähtee. Tän... Eiks täällä ollut toinenkin? Toinen koira! Tulee vittu tänne, ne on mun pink impussa täällä! Kirja. Kirja. Mikä se on? Astma. Okei. Onks sulla nyt astma? Mä en tiedä. Sulla on muuten kädessä tatuointi. Onko? On. Minkälainen? Mikä vittu tuo nyt on olevina? Se on niinku periaatteessa perhonen. Sit se näyttää samaan aikaan joltain niinku demonilta. Tai sit sillä on niinku kotkan pää. Tai mä en tiedä. Onko mulla tatuointeja? Ei oo. No vittu.
vittu! Mä kuolin siihen satanan sähköseinämään, vittu. Sä oot kyllä ihan vitu huono. Siis sä oot ihan paska tässä. What? Tyyppi on vittu katos. Mä pääsin jonnekin toiseen todellisuuteen. Mitä vittu, jos mä otan tän pois? I'm back! Ja heti hyvällä hetkellä. Ui saatana. Mulla on näköjään astma. Yskityttää. No aika paljon yskittä, mulla on vittu lagaa tuo vittun yskiminen. Se kuuluu vaan... Vittu keuhkat, vittu paskana, jotka polttanut vähän liikaa röökiä. None. Mä vedän sen kaasumaskin uudestaan päähän. Täällä on joku järkyttävä linnake. Neuvostoliittolainen kaasunaamari vei minut toiseen ulottuvuuteen. Mitä mä teen täällä? Onks täällä jotain niinku haettavaa? Ei ole, siis se on vaan pelkkää perselmästä. Voidaanko me vittu jatkaa peliä ja tulet pois sieltä sinun ulottuvuudestasi, satana? Ei, siis tämä on mukava ulottuvuus. Kiva paikka minulle, kun saa olla yksin rauhassa täällä, ei ketään häiritsemässä, jotain kaukaista ulinaa kuuluu jostain ehkä. Ei vittu, saatana teen susta lapaa, sit saatana. Okei, mun on pakko päästä tästä astasta eroon. Sun varmaan pitää tyyliin Common kuolla. Cold. Mä luin tätä kirjaa uudestaan, niin nyt mä oon myös sairas. Eli No, sun ei varmaan kannata vittu lukea sitä kirjaa, jos saa tuossa sairauksia. Annatko mulle jonkun... Ja nyt tuli astma. Oikeesti silloin lopeta sen kirjan lukeminen! Mikä sen nimi on? The Encyclopedia of Common Diseases, Colton Press. Se on bugaami, jolla ihan vitusti tuo vittun yskiminen. Kun tulee loputtomasti tulee sellasia vittun yskäräjähdyksiä. Sä yskit vittu saatana puolen sekunnin välein yli 5 kertaa minulla. Vittu keuhkot, vittu paskana. Plague-doktori muuten tulee tänne. Sulje ovi! Nopeasti sulje se ovi! Ei! Sitä ei voi laittaa kiinni! Ovi vittu! No terve! Mitä äijä? Ui saatana! Hieno naamari sulla. Joo, lähetään vittuun nyt ihan oikeasti. Vai mitä sä teet sen kanssa siinä? Tule nyt. Joo! Mitä kusetusta? No just joo! Lukitaan tää tänne. Joo. Jää, no niin. No vittu. Jaha! Just. Terve. Miten sinä tänne pääsit? Me lukittiin se ovi just meidän takana. What is this? Hetkinen. Joo, ei tänne. Tää ei todellakaan näin. Vittu! No siinä! No mä vittu tiedän! Ui vittu! Will you look at me? Take a good look at me and tell me who it is that I am. Ethän sä kahtonut sitä. En. What? Ei saatana. Tää lähetä vielä. Tänne hyppäs. Ota se ase! Pesari vittu tänne. Mitä kusetusta? Miksi mä en voi saada tuota asetta? Mene ylös nyt! Hetkinen. Mitä vit... It's a perfect day for a funeral. It's such a nice view when you're 6 feet down. Me olemme kusessa. Me olemme kusessa. Me olemme kusessa. Mitä vittua? Fucking 9 to 5, fuck a cubicle. Mikä vittu? Joku kiiti tuosta äsken ihan kauhealla vauhdilla. Mä saan siitä varmaan hidastusklipin tähän laitettu. Kun se vetää teeks niu. Oi! Elää tapaa mua vittu! Ei! Ei! Vittu! Mä pyörii leikin sen kanssa täällä hississä. Ai ja vittu, tossa on itkevä poika. Ovi auki ja Plague-doktori, vittu tää on paska peli! Meillä on vittu tyyliin 4 tyyppiä vittu koko ajan meidän persessä kiinni. Tämä on vaikeeta.
erittäin vaikeeta. Me olemme kuseessa. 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 Ymmärrät? Tahdon taivuttaa nappia. Eikö siis heiluttaa tatti? Eikö siis kuivattaa Nakkia. Are you fucking kidding me? Pitäisikö mä mennä pelaamaan Spelunkia 1 kanssa tehdä päällä? Ei ihan vittu sama mitä mennään pelaamaan, mutta kyllä tää peli nyt alkaa olla tässä. Oikeesti te Moorpää vituttaa taas ihan saatanasti? Onko valtuusto päättänyt, että vaihdamme peliä? Kyllä. Tää on paska peliä.